Hei, olen Inna Tölli Teehuone Tsaikasta. Tänään opimme, kuinka haudutamme teetä oikein. Muista 3 kultaista sääntöä. Veden lämpötila, teelehtien määrä ja haudutusaika. Helpoin tapa hauduttaa teetä on käyttää riittävän isoa ja tiheää siivilää. Valitse teelaadulle sopiva lämpötila. Perussääntö on, että vaaleille teelaaduille, eli esimerkiksi valkoiselle tai vihreälle, ei koskaan kiehuva vettä. Noin 80-asteinen vesi on sopiva. Jos sinulla on vain tavallinen vedenkeitin, sammuta se aikaisemmin tai anna veden jäähtyä noin vartin. Mustaa teetä voit hauduttaa kiehuvalla vedellä. Ota sopiva määrä teelehtiä. Noin teelusikallinen per kuppi riittää. Huomioi toki lehtien koko. Hauduta teetä noin 2 minuuttia, älä siis liian pitkän. Haudukkeen väri ei aina siis kerro maun voimakkuudesta. Noudata pakkauksen ohjeita ja nauti teetä hyvässä seurassa.